Namaste, ihanat joogit. Tänään meillä on luvassa semmoinen stressiä ja ahdistusta karkottava yin-jooga-tunti, eli oikein semmoinen syvävenyttelevä, hemmotteleva, kärsivällinen ja hellä joogaharjoitus. Voin varmaan sanoa, että en ole ainoa ihminen tässä universumissa, joka välillä saattaa kärsiä sitten stressistä ja ahdistuksesta. Ja sitä on paljon liikkeellä, varsinkin tässä erittäin tämmössä suorituskeskeisessä yhteiskunnassa, niin aina tulee päiviä, kun tuntuu, että maailma kaatuu niskaan ja ihan kuin joku elefantti istuisi rinnan päällä ja nämä paineet ja vastuut ja velvollisuus kuristaisi sieltä niskasta, niin joo. Näitä päiviä riittää ja silloin on todella tärkeää, että se, ettei lähde sit suorittamaan lisää, vaan pysähtyykin hetkeksi ja ottaa itselleen aikaa ja kertoo itselleen, että rakastaa ja välittää itsestään ja pysähtyy hetkeksi. Ja tämä tunti on just sitä varten, että se, että me voidaan antaa tuonne maailmalle ja tehdä enemmän ja enemmän, niin meidän pitää muistaa välillä ladata akkujamme ja täyttää sitä omaa kuppia huolenpidolla ja rakkaudella. Lähdetään tähän harjoitukseen ja tänään aloitellaan tämä meidän harjoitus ihan erilaisesta asanasta, eli shavasana päin makulta. Me haetaan tästä harjoituksesta semmoista turvallisuuden tunnetta, niin paljon asentoja, jotka sitten viestii meidän hermostolle, että meidän on hyvä olla ja me voidaan päästää irti ja vaan nauttia. Eli tosissaan käydään sinne vatsallemme makaamaan ja saat ihan oman näköisen asennon ottaa. Eli jos sä haluat, sä voit vaikka tehdä käsistäsi tyynyn tai laskea otsan sinne käsillesi. Taikka miksei vaikka päätä lattialla ja kädet vartalon viereen. Eli testailepas, mikä tuntuu hyvältä sun mielestä tänään sun kehossa. Millä tavalla sä pääset hakemaan sitä ihanaa turvallisuuden tunnetta ja sitä tunnetta, kun voi päästää irti kaikesta siitä huolesta ja vähän melkein kuin tuntee, että sua kannetaan. Et sun ei tarvitse olla kontrollissa, sun ei tarvitse tehdä mitään, vaan sä voit laskeutua ihanasti sinne tämän meidän äitimaan ja planeetamme hoivaaviin käsiin. Rentouttaa kaikki lihakset ja vaan hengittää. Ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin vaan oot läsnä, kuulet tämän mun äänen ja rauhallisesti sitten me siirretään harjoituksen aikana asennosta toisen, hellästi omaa kehoa kuunnelleen. Huomaat, kun hengitys rauhoittuu, hengitys hidastuu. Myöskin se stressitaso laskee. Keho lähteekin suorittamisen sijaan hoitamaan itseään, parantumaan, palautumaan. Ruoansulatus käynnistyy. Syke laskee. Ensimmäisessä asennossa me lähdetään viemään vasenta polvea tänne sivulle. Eli ihan tämmöinen 90 asteen kulma. Ja jatkat. Sulla voi olla, ehkä pää kääntyy välillä toiseenkin suuntaan. Ihan miten haluat. Sä voit ottaa tyynyn otsaalle tai blokin. Rentoutat hartiat. Ja tässä asennossa me päästään sitten syvälle sinne lantion uumeniin käsittelemään meidän lonkakoukista. Ja tää on semmoinen varsinainen stressin lihas, eli aina kun kehossamme tapahtuu stressireaktio, niin tämä lihas sitten jännittää ja useasti saattaakin jäädä semmoiseen krooniseen jännitykseen. Ja hoitaa ihanasti myös selkää tämä kyseinen asento ja vapauttaa sitä lihasjännitystä sieltä syvältä sisimmästä meidän kehon syvimmistä lihaksista.
Jatketaan sitten seuraavaan asentoon. Eli nostat sieltä päätä ja lähdet tukemaan sun vasemmalla kädellä. Me liuotetaan oikea käsi pitkällä sieltä rinnan alta ja otetaan seläkierto. Eli rauhallisesti mä avaan mun vasemman käden tänne oikealle. Rintakehä kääntyy kattoa kohti tai taivasta. Ja yleensä mä tykkään laskea mun oikea käden sinne vasemmalle reidelle. Eli se vähän se antaa semmoista tukea. Aika joskus näkee, että on niin hyvin ihanan notkea selkä, että polvi jää jopa lattiaan, vaikka tuokin sen vasemman käden sinne alas lattiaan. Mutta mulla tähän tulee semmoinen pieni väliin. Totta kai nyt peruna tuli tähän eteen riehumaan, niin ei näe hyvin. Mutta tällainen asento. Ja hetki ollaan tässä. Asento hoitaa meidän ruoansulatuselimistöä, maksaa, selkärankaa, rintarankaa ja myöskin lantiota. Monesti sanon mun ehdottomasti lempparein asento, tämmönen lattialta tehtävä seläkierto. Tällä on niin paljon hyviä vaikutuksia. Ja tässä asennossa tärkeää on taas se rentoutuminen. Se päästetään irti kontrollista, vaikka onkin vähän epämukavaa, vaikka tuntuu, että rintakehä on ihan jumissa, niin sitten älä lähde niin pitkälle sinne asentoon tai nosta polvea vähän enemmän. Sä voit ihan hyvin, jos sulla on joogablokki käytössä, niin tuoda siihen joogablokin sinne polve alle. Lähdetään sitten palaamaan täältä takaisin keskelle. Tullaan alaspäin makolle ja taas pienen pieni paussi. Eli voit laskea sieltä päätä alas käsillesi. Ehkä vaihdatte pään suuntaa vähän sen. Ja sitten tehdään samat asennot myöskin oikealle puolelle, eli lähdet tuomaan sieltä oikeata polvea sivulle. Ja katso taas sellainen kiva 90 asteen kulma. Laske otsa alas käsillesi. Tai miksei lattialle tai tyynylle. Pysähdytään tähän taas hetkeksi. Annetaan lantio avautua ja kaiken sen jännityksen ja trauman pelon vapautua sieltä syvältä lantiosta, sielun lihaksesta. Pidä hengitys hitaana. Se on yksi parhaita tapoja hoitaa ahdistusta ja myöskin stressaavia päiviä. Semmoinen hyvä, rauhallinen, syvä hengitys. Syvähengityksellä stimuloidaan tätä meidän autonomista hermostoa. Laitetaan kytkin sieltä stressitilasta palautumistilaan.
Pidä hartiat rentona, pidä leukaluut rentona. Vaikuttaa myöskin paljon meidän mielentilaan. Nostetaan päätä, tuotaan sieltä oikealla kädellä. Lähde tuomaan vasenta kättä rinnan alta pitkälle, pitkälle. Käännetään sitten taas rintakehä ylös kohti taivasta. Avataan se oikea käsi tällä kertaa sinne vasemmalle. Ja niin kuin huomaat sitten, mä jätin taas tämän mun oikea käden tähän reiden päälle vähän sen tueksi. Ja ihana. Pikkuhiljaa, kun me päästetään irti, niin alkaa tuntua tämä asento huomattavasti voimakkaammalta rintakehässä, vatsan seudulla, selässä ja lantiossa. Ja vaikka vatsa onkin vähän tällaisella mutkalla tässä seläkierrossa, niin pyri hengittämään sinne vatsaan asti. Eli sä tunnet sen vatsan liikkeen, nousu ja laskun. Lähde sitten palaamaan takaisin keskelle ja muista todella rauhalliset liikkeet, kun käsitellään kehon syviä kerroksia. Tuet oikealla kädellä vapalta vasemman, suoristat sun jalat. Mimmonen homma tuossa on menossa tuossa mun takana. Hyvä. Tuo käsiä sinne rinnan viereen ja lähdetään täältä työntämään itsemme lapsen asentoon. Eli lantiota tänne taakse. Voit avata ihan polvia oikein kunnolla erilleen. Jätetään kädet hetkeksi sinne eteen, otsalas lattiaan. Käsillä saat kyllä tehdä se, mikä tuntuu kivalta. Joskus mä ihan tykkään niin kuin tuoda kyynärpäät koukkuun, laskea kämmenet niskan taakse. Saadaan vähän ekstra venytystä sinne yläselkään ja ojentajiin rintarankaan. Hetki pieni tässä.
Vapautetaan sitten kädet alas, nostetaan päätä. Lähdetään pyörättämään jalat eteen, käydään istumaan. Jätetään vielä viimeisemmät asennot. Eli täältä istualta ja polvet on koukussa. Tuo jalkapohja yhteen ja lähde sitten laskeutumaan täältä eteenpäin perhosasentoon. Jos sulla on blokkeja käytössä, voit napata sinne otsan alle tueksi. Noja lempeästi eteenpäin. Sun ei tarvitse missään tapauksessa, enkä haluakaan sun lähtevän mihinkään ääriasentoihin, maksimeihin, vaan sä jäät sinne jonnekin 2/3 omasta tavallaan niin kuin, rajastasi. Eli erittäin hellä nojaus vaan sinne asentoon. Rentoutat silmät, leukaluut, hartiat, selän. Tärkeintä on se, että sä harjoittelet erittäin paljon lempeydellä ja kiltteydellä. Sä et halua satuttaa itsessä, et halua aiheuttaa itsellesi lisää stressiä, vaan se mitä sä haluat tehdä on tässä tuntea sitä niin kuin rakkautta ja hyvinvointia. Avata niitä jumeja, jotka johtuu niistä stressauksista. Tehdä vähän lisää tilaa sun kehoon. Olla itses kanssa, se on mun mielestä jenioukassa ehkä se paras juttu, että se on semmoista laatuaikaa oman itsemme kanssa. Ja keskity siihen hengittämiseen. Tunne, kun sä hengität sisään, laske vaikka hitaasti 4. Tunne, kun sä hengität ulos ja lasket 4. Jos on oikein stressaava, ahdistunut kausi elämässä, niin kokeilepas tekniikkaa, jolloin sä lasket sisähengityksen 4 ja hengität sitten ulos laskien 6. Eli se uloshengitys on hieman pidempi kuin sisähengitys. Rauhallisesti me lähdetään täältä rullailemaan itsemme ylös. Tuodaan polvia ylös, kädet vähän tukea selän takana ja astu jalat ihan maton leveydellä. Keinuttele vähän polvia puolelta toiselle. Lähdetään vielä viimeiseen ihan tähän loppurentoutukseen, joka on lyhyt hetki, johon sitten kulminoituu tämä palautuminen ja irti päästäminen, eli käy selimakulle tuo kantapäitä kohti matokulmia. Voi tänään laskea kädet vaikka vatsalla. Otetaan vähän enemmän yhteyttä siihen pallea hengitykseen. Eli hengität rauhallisesti sisään. Tunne kuinka vatsa nousee siellä käsi alla. Ja kun hengität ulos, niin tunne kuinka kasvoilta sulaa kaikki jännitys. Tunne, kuinka takaraivo uppoo syvemmälle lattiaan. Hengitä taas rauhallisesti sisään. Uloshengityksen tunne, kuinka hartioilta pääsee kaikki se paino, se vastuu ja kontrollin paino. Rauhallinen sisäänhengitys. Tunne sun selkä, joka lempeästi laskeutuu alas kohti lattiaa, kun selän tukilihakset
lakkaa kannattelemasta sua. Se, mitä ne tekee useasti ympärivuorokautisesti silloin, kun me käydään läpi elämän semmoisia ahdistavia aikoja. Jopa nukkuessaan ne tuntuu olevan semmoisessa jännityksessä. Rentouta myös vatsa. Huomaa painavuuden tunne lantiossa, kun lihakset rentoutuu. Rentouta kädet ja rentouta jalat. Tunne käsienkin pehmeä nousu ja lasku siellä vatsalla. Lähdetään sitten tuomaan jalkoja yhteen. Tuo kädet pää yläpuolelle, venytä itse oikein pitkäksi. Sitten koukistaa polvet, käännetään sieltä oikealle kyljelle. Ja rauhallisesti tuotaan vasemmalla kädellä, noustaan ylös istumaan. Kädet yhteen sydämelle. Namaste. Iso kiitos. Kylläpä helpotti. Se on ihmeellistä, mitä tämmöinen jin-jooga saa aikaa meissä. Miten useasti mä näen sitä viikossa monia kertoja meidän studiolla jin-jooga-tunneilla, kun ihmiset tulee ja ne on stressaantuneita ja lähtiessään ne on ihan kuin ne olisi tullut sellaiselta minilomalta. Eli ihana rauha ja eihän se niitä stressitekijöitä ja huoleaiheilta poista meidän elämästä, mutta se antaa meille semmoisen pienen tauon. Ja se tauko on niin elintärkeä, ottaa pieni hetki pois, joten sä saat ehkä parempaa perspektiiviä asioihin ja saat vähän enemmän luovuutta sitten ratkaista näitä stressitekijöitä. Siinähän se on, se tauko on todella, todella tärkeä. Ihana, että olit mun joogamatkassa. Muista taas, että jos et ole vielä tilannut kanavaa tai tehnyt näitä kaikkia muita juttuja, mitä näillä kanavilla voi tehdä, kommentoida tai tykätä, niin tehdään se nyt, jos tykkäsit tästä tunnista. Kiitos, kun olit mukana. Nähdään taas. Moikka!